Vapauden kynnyksellä vangit joutuvat kohtaamaan monia haasteita pärjätäkseen yhteiskunnassa. Joiltakin voi puuttua digitaidot päivittäisten asioiden hoitamiseen ja moni vielä etsii oikeaa suuntaa elämässään. Näihin haasteisiin lähti vastaamaan Viadia Pirkanmaa ry:n Kohtaa verkossa ESR-hanke auttamalla vankeja navigoimaan digimaailman saloihin ja löytämään uusia näkökulmia elämään. Hankkeessa olemme kehittäneet kontaktituetun verkkovalmennusmallin vankiloihin. Olemme järjestäneet vangeille kursseja, joissa kohtaamme viikoittain sekä verkossa että live-tapaamisissa. Valmennusta on järjestetty Hämeenlinnan, Kylmäkosken ja Vilppulan vankiloissa. Valmennuksessa on opittu digitaitoja sekä vahvistettu itsetuntemusta ja tunnetaitoja. Nämä taidot auttavat kohtaamaan vapauden jälkeiset elämän haasteet ja menestymään yhteiskunnassa. Lisäksi olemme kehittäneet yksilötyöskentelyn mallin, johon voi osallistua verkon välityksellä. Yksilötyöskentelyssä hyödynnämme ratkaisukeskeisen lyhytterapian menetelmiä auttaaksemme osallistujaa ratkaisemaan henkilökohtaisia kysymyksiään ja haasteitaan. Keräämämme palautteen perusteella monet osallistujat ovat saaneet toiminnasta merkittävää hyötyä sekä monet heistä ovat löytäneet uutta suuntaa ja merkitystä elämälleen. Hanke on rakentanut siltoja vankilan ja vapauden välille, tarjoten mahdollisuuden uuteen alkuun. Se on myös osoitus siitä, että muutos ja kasvu ovat mahdollisia kaikille, riippumatta menneisyyden taakoista. Viadia Pirkanmaa, paikallista elämää tukemassa.